No niin. Tervetuloa hyvin lyhkäiseen synttäristriimiin, jipi. Hyvin lyhkäiseen synttäristriimiin tänään, kun meikäläinen täyttää 30. Ja sen johdosta niin kuuntelee 30 kertaa läpi klipin, missä Ismo Laitela sanoo tai laulaa 30. Hyvin lyhyt klippi, kestää 8 sekuntia, mutta se pitää katsoa 30 kertaa ja ei ole ihan pakko niin kuin voi pysäytelläkin, että voi vähän ehkä pitää jutustelutaukoja sitten tässä, mutta ei tässä varmaan kauhean kauaa mene, kun on kyseessä 8 sekunnin klippi, harmi, että se ei ole sen pidempi sitten, niin. Ja muuten, niin vähän sellaista NS-ilmoitusasiaa, että me palataan noiden NS-Suomi-pelien, tai Suomi-pelien pariin palataan sitten tuossa seuraavissa striimeissä heti, kun mä saan sen kondikseen sen asian, eli saan ne ladattua kaikki koneelle ja kaikki on ready to go, niin niillä jatketaan sitten. Mutta ensiksi meillä on tämmönen ihme meemistriimi. Kiitos Jumpali, ja iltaa sinullekin. Let's go. Mä oon jo ton komennon tehnyt mielestäni, että jos haluat tsekata vähän mitä Suomi-pelejä sieltä on tulossa sitten seuraavissa striimeissä, niin muistaakseni huutomerkki Suomi-pelit, niin mä oon ton jo tehnyt sitten sitä varten, että se on jo valmis. Niin tosta voi tsekkailla, mitä kaikkea siellä on tulossa sitten, että 50 uutta Suomi-peliä incoming, ja silleen on siellä Winterkaarikin ja näin, että on varmasti tuttujakin pelejä. Mutta mä en ole vielä kerennyt noita ladata koneelle ja muutenkaan säätää niitä kaikkia aivan täysin kuntoon, niin ei vielä päästä niitä testailemaan, mutta vois kokeilla vaikka viikonloppuna viimeistään saada sen urakan tehtyä, niin sit pääsee pelailemaan noitakin. Se on vähän säätämistä toi aina noitten Suomi-pelien testailujen kanssa, kun on pakko testaa 50, niin siinä on vähän homma. Pikkasen homma. Ja meillä on tuolla tommonen laskuri nyt sitten sitä varten, että me pysytään vähän kirjoilla tässä, että kuinka monta kertaa me ollaan katsottu tää tyhmä klippi, tää 30 klippi, ja joka kerta kun me yksi kerta tää katsotaan, niin laskuri menee ylöspäin ja sit mä pistän tällaisen äänen teille. Sä synnyit. Sä synnyit. Sä synnyit. Kun meillä on aina ollut se sä kuolit. Tätä elämää. Aina on ollut se sä kuolit, niin tänään meillä on poikkeuksellisesti ensimmäistä ja viimeistä kertaa, niin sä synnyit. Sä synnyit. Sä synnyit. Koska synnyin. Niin vaalikaa nyt tätä hetkeä sitten oikein kunnolla, kun kerrankin se ei ole sä kuolit, vaan tällä kertaa Ispo sanoo mulle, että mä synnyin. Sä synnyit. Näin. Heippa Frankenstein, otatko viinaa synttäreitten kunniaksi? Ei, mä teen tällaista paskaa mun synttäreitten kunniaksi. En mä mitään viinaksia nyt sentään, Herran Jumala. Tai no siinä olisi tietty aika kova setti ottaa shotti viinaa joka kerta, kun on tän klipin kattonut. Pistetään toi laskuri muuten takaisin nollaan noin. Mä teen vaan tämmösiä juttuja. Mä täytän 30 vaan kerran, joten mä voin tehdä tän meemin vaan kerran mun elämässäni, joten pakko se on tehdä. Ja me voitais nyt ekaa kertaa katsoa tää 30 klippi, niin saadaan tonne laskuriin ainakin 1. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Noi, ensimmäinen kerta. Sä synnyit. No niin, 29 kertaa vielä. Oi pojat. Mä pidän pieniä taukoja näissä välissä. Ainakin tähän alkuun, koska muuten tästä striimistä tulee 3 sekunnin striimi ja sitten on vähän, tää ei oo niin meemi sitten. Ei oo ihan niin meemi sitten. Harvi, että toi Ismo ei laula 30 ton pidempään, olisi tullut ehkä kuin tekijän oikeudet ehkä, mutta olisi hauskaa, jos se olisi laulanut vaikka, sanotaan nyt puolet siitä biisistä, mutta se on vaan toi yksi pieni klippi tässä, kun se harjaa helmetin katua tai jotain.
Voidaan analysoida tätä frame by frame. Ismon hienot kengät. Näkyykö mun hiiri? Näkyy. Hänellä on oikein hienot kengät. Oikein farkut päällä tekemässä tollasia talkkarihommia. Menee hyvät farkut ihan piloille, kun menee ihan täysin likaseksi tälleen. Mitä saatana? Eikö jotain haalareita pitäisi enemmän käyttää? Hola hola ja onnea. Moro Hari, kiitos. Kiitos tästä. Meillä on täällä tosi tärkeä synttäristriimi menossa. No niin, pitäisikö katsoa toisen kerran tää klippi vois? 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Stopataan tohon. Voidaan analysoida vähän tätä, mitä täällä on meneillä. Seuraavaksi salatut elämät. Onko tää joku televisionauhoitus? Oh my god. Laittomuuksia, saatana. Harviko et tehnyt 3-vuotiaana edittiä, jossa toi Ismo sanoo vaan 3 ja kattoisit sen 3 kertaa. Harvi, että mä en päässyt striimaamaan mitään sellaista. Oot ihan oikeassa, Mikko. Muista sä sit, Mikko, kattoo 136 kertaa, kun Ismo sanoo 136. Se olisi tärkeetä. Hyvä toi ilme. Onks toi Ulla, kun tohon tulee silleen, Ismo Laitela. Näytätkö vikalla kerralla koko klipin? Niin, että silleen, että mitä tästä niinku tulee tää jatko. Ei mulla edes oo varmaa sitä tallella. Mä vaan tallensin tämän pätkän, kun tää oli meemi. Joskus vuosia sitten mun koneelle. En mä usko, että mulla on tätä jatkoa tähän muuten kuin... ellei mä sitä sitten löydä sitä jaksoa, mistä tää on. Että jos joku tietää, mistä jaksosta tää on, niin sit mä voin sen ehkä löytää sen mun koneelta, mutta en mä niinku... En mä tiedä, mulla on sitä koko klippiä vissiin missä. Ja aivan varmasti tää idea tuli niin kuin tossa 2 päivää sitten, eikä ollut mitenkään suunniteltu 1 000 000 vuotta sitten silloin, kun mä tämän klipin otin talteen, että joo, on ihan aika tuore idea, tää tuli vaan mieleen tehdä tämmönen pöljä idea. Koko jakso vikalla kerralla. Mä voin katsoa tän koko kohtauksen, jos joku onnistuu mulle kertomaan, mikä jakso tää on, koska mä en sitä rupea. Tää näyttäisi, että voisi olla, kun Ismolla ei ole silmälaseja vielä päässä, niin tää voisi olla jotain 2006 settiä ehkä. Mut sen tarkempaa en osaa sanoa. No niin, katsotaan sitä nyt loppuun, niin saadaan laittaa laskuriin numero 2. 3. Sä synnyit. Sä synnyit, noin. 2 kertaa katsottu, 28 jäljellä. Miten paljon mä pystyn pitkittämään tätä touhu? Miten paljon mä pystyn pitkittämään 8 sekunnin klipin kattomista 30 kertaa? Oon mä nyt jo onnistunut pitämään melkein 15 minuutin striimin, että kyllä tää tästä. Kyllä se pikkuhiljaa. Onks tossa nyt jotain likaa sit niin paljon, että sitä pitää putsata, Ismo? Ei tässä ole oikein mitään kommentoitavaa niin kuin tässä klipissä tässä alussa, missä tää on tää kohta, kun näkyy vaan toisen jalat ja harja ja sitten tämmöistä tyhjyyttä täällä, vaan katua näkyy täällä. Ei ole paljon mitään mielenkiintoista. Tuolla on joku varjo. Onkohan siinä joku auto tai joku vai mikä. Ja Ismon varjo. Ja sen luudan varjo. Wow. Special effects. Heittää jotain jollekin tekoälylle ja käskee sen niin kuin tehdä tästä eteenpäin, mitä tapahtuu seuraavaksi. Se on vaan jossain kuussa harjaamassa toi Ismo. Venytä Vegasissa se 16 sekuntiseksi. Wow, nerokasta. Ja venyttää se kans silleen, että noin mustat palkit häviää, niin sit tulee semmonen venynyt Ismo. Venyttää sen 30 sekuntiseksi, niin sit se olisi meemi, koska 30. 30 sekuntia. No niin, jos me katsotaan vaikka 2 kertaa tää nyt putkeen, ollaanko me niin tuhmia? 10. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. No niin, nyt tuli hurja, me katsottiin 2 kertaa putkeen. Vau!
Nyt on hyvä, hieno de-interlacing paska vai mikä tää on, niin vau. Sen harja hävisi kokonaan. Ei sillä oo sitä harjaa siinä. Tässä on vaan joku tämmönen häiriö tässä videossa. Ei ollutkaan harja, olikin vaan illuusio. Katsotaan yksi frame kerrallaan, semmonen diasro. Mä en tiedä, pystyykö täällä VLCllä miten hyvin katsoa niinku frame kerrallaan, että... Tää nyt oikein... Niinku Vegasissa pystyis kattoo tietysti, mutta mä en täällä niinku VLCllä en tiedä. Ainakin mä saan noilla nuolinäppäimillä näköjään kelattua sen tohon klipin täysin alkuun, missä tää on vielä vähän pimeä tää klippi. Se on synkkä. On aika jurrissa, okei. Semmoset keskiviikot siellä. Mikä viikko. Kapteeni, nyt on vasta keskiviikko. Mullakin on lasissa omatekoinen kelkka. Kelkka siellä. Lasissa omatekoinen kelkka. Mikäs se semmonen kelkka on? Mä en ole ihan varmaan, kun mä kuullut tollasta termiä. Tervetuloa 30 joukkoon, Urpis. Hyvää syntypäivää. Kiitos, Jaikon, kiitos. Kiitos, kun otatte minut vastaan 30-klubiin. Eli siis kossua ja appelsiinimehua. Ai se on kelkka just. Eipä tullut moista juotua sitten hirveämmin. Mikäs tää tämmönen keskiviikko on, kun kaikki ryyppää? Paitsi minä, jolla on oikeesti niin jotain syytäkin ryypätä. Niin minä en ryyppää. Paitsi vettä. Aika paha keskellä viikkoa tolleen. Hui sentään. No niin, pitäisikö kattoo? Klippi. 30. Hieno toi logo. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Shut up. Sä synnyit. Se oli 5. kerta, enää 25 kertaa jäljellä ja tää striimi loppuu. Wow, uskomatonta. Olin aamusta asti porukailla puutöissä ja hän itselleni palkkioksi pienen pullon. Niin, työn raskaan raatajalle vähän voimajuomaa, aivan. Mä hain itselleni, kun oli tossa K+:ssa oli niinku, että sai niitä Ben and Jerrys jäätelöitä, sai 10 eurolla 3 pönikkää. Ja mä hain niitä 3. Mä ei ikinä niitä oikein osta, mut sit kun niitä saa 10 tyylin 3, niin se on niinku niitä ainoa hetki, kun mä niitä ostan, että mä vaan seisoin siinä niinku pakasteen altaatteen siinä vieressä tai siinä, ja oli silleen, että mitä vitun makuja mä otan, kun nää on niinku kaikki jotain ihme nimiä. Mä en tiedä näistä yhtään mitään, sit vaan silleen, että no otetaan 3 erilaista, ehkä joku niistä on hyvä. Kun niillä on vähän semmoset ihmen nimet niillä Ben & Jerry's jäätelöillä, ne on just semmosia niinku Sweetie Brownie Fudge. Tai joku vastaava. Cookie Almond Milk tai joku tommonen. Joku Magical Swirl Coffee Cream, vittu. Yeah, wow, uskomaton jäätelö. Oon tainnut elämäni aikana syödä 2 erilaista Ben & Jerry'siä. Niin onhan ne ihan hyviä, mutta kun ne maksaa niin paljon, että ei niihin ole muuten kuin rikkailla varaa, niin ei niitä kannata. Ja sit kun niitä makuja on niin monta erilaista, niin mä menen ainakin ihan lukkoon, kun pitäisi valita, niin siksi mä en osaa sanoa, mistä mä edes tykkään niiden mausta, kun niitä tulee niin harvoin ostettua ja niiden nimet ja kaikki on niin sekavaa. Ei vaan aivot pysty. Mä en tiedä, olisiko ne sitten halvempia jossain muualla päin maailmaa varmaan on. No niin, nyt kuunnellaan klippi. 30. Hieno toi harjausääni. Takana on raju putki rilluvuosien. Joo. 30. Missäs se on? Tchö. 30. Tota voi samplää johonkin Ismo-biisiin sitten joku vuosi. Rilluvuosien. Joo. Sä synnyit. Sä synnyit.
Paljon onnea ja tervetuloa 30 tälle puolelle. Kiitoksia Vesivaari. Minä olen nytten rajan toisella puolella. Siirtynyt sieltä nuoruudesta sinne vanhuuteen. Sinne eläkkeelle. Kok 10. Olisi pitänyt tehdä joku STP-video tästä klipistä. Pelkästään tästä klipistä, ei mistään muusta. Muita klippejä ei saa käyttää. Se on sitten kutsuu sitä vaan nimellä Sinä Tuupa Paska 30. Tai 30. Se olisi ihan liian helppo laittaa kyllä 30 vuotea läpällä tähän klippiin. Onneksi olkoon 30 römpsäliitikko, homo! No niin, Tänään just. juhlitaan! Meikäläinen haki Kopan Sandelsia sinun kunniaksi ja kutsun Kyllä, Mikko. jokaisen ryyppykaverini ja Iinen. Pelataan räsypokkaa, huijaan ja panen Iinee kaikkien edessä. Oho. Ja. Maxille annoin Et anna. 30 euroa, Nänne. että se vahinkopoika lähtisi siksi aikaa vittuun. Vahinkopoika. Kekkeli. Se sanoo kekkeli. Eikö se sanonutkin kekkeli? Ei se sanonut kikkeli, se sanoo kekkeli. Vaikka tuossa lukee kikkeli. Se sanoo kekkeli. Also, noi olis niinkun astetta rajummat bileet, noi sun bileissä siellä. Mä vaan tein tätä paskaa ja sä siellä, mitä sä panet Iinestä kaikkien edessä siellä. Hullu jätkä tää. Hessu höbö. Ja vielä sä huijaat siinä räsypokassa. Oho, se meni multa ohi. Joo, kekkeli. Oli kyllä taas oikein kekkeli. Tommoset oli Hessun 30-set. Aika rajut oli. Onkohan Hessu minkä ikäinen nykyään? Tai no niin, se varmaan menee sen mukaan, että milloin se hahmo on niinku luotu, niin se on sen ikä tai jotain, mutta se on ihan tyhmä. Eikö sillä ole mitään virallista ikää? En tiedä. Mut hei, Ismo, laula. 30. Takana on raju putki. Oota, nyt analysoidaan. Tuolla menee jotain ohikulkijoita. Kohta se Ulla tulee tuolta silleen, Miksei, eikö tää oo talotaikureissa töissä? Miksei sulla ole sellaista keltaista lakkiä, missä lukee talotaikurit? Niillähän oli semmoset ainakin jossain kohtaa. Toi on vähän tylsä, kun tossa ei mitään logoa. Ei tiedä kenelle tää jätkä on töissä. Meinaa. Se muuten vaan harjailee tuolla katua ja laulaa, että 30. Ihme sekopä. Jo Hessu on 94-vuotias nonni, no se voi laulaa sitten sitä Jope Ruonansuu-versiota, mikä menee jotenkin 90 tai jotain. En mä muista. Muistaakseni silloin oli semmonen hassu parodia-versio tästä biisistä, missä lauletaan 90 tai 90 tai jotain. No niin. Rilluvuosien 30. Sä synnyit. Yeah. Tälleen voidaan pistää meidät alkuun. Noin, nyt me ollaan ihan klipin alussa, yes. Hyvä kun se pimentyy tolleen, kun tää kohtaus varmaan alkaa semmosesta fade-inistä, että se on niinku musta ruutu ja sit se feidaa tohon kohtaan, niin totta kai se on synkkä. Ihan niinku minun tulevaisuuteni nyt kun täytin 30. Hopon Poppoossa ilmeisesti 41-45-vuotias. Oho. No se on ihan semmonen hyvä isäikää muutenkin, että kun siitähän on se sarjakin ja kaikkea, niin jos tekee joku isä-poika-elokuvan, niin joku 40-45-vuotias on ihan semmonen hyvä ikä olla NS niinku elokuvassa isällä ja sitten silloin kun teini-ikäinen poika, niin makes sense, I guess. Ei sillä, etteikö voisi nuorempiakin isiä olla, mutta se on jotenkin sellainen looginen ikä olla sellaisessa isä-poika-elokuvassa ja kautta sarjassa ja näin. Kuinka kertaa me ollaan katsottu? 7 kertaa, vielä 23 kertaa tätä ihanuutta. Ja mä oon saanut striimiä melkein 30 minuuttia. 30.
melkein 30 minuuttia kohta. No 25 tällä hetkellä, melkein 30 minuuttia niin pitkitettyä. Pelkästään puhumalla paskaa. Ei kai siinä. Play the clip. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Onko? Näin on. Sä synnyit. No niin. Takas alkuun. 8 kertaa. Ehkä jos mä oon ihan hullu, niin mä jossain kohtaa annan ton mennä niin kuin 5 kertaa vaikka putkeen pyöriä ton klipi. Se olisi aika hullua se. Aika paha. Nyt vois 2 kertaa, niin saadaan 10 täyteen, niin sitten on enää 20 jäljellä. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Sä synnyit. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Sä synnyit. Se meinaa heti alkaa laulaa siellä. Tää kelata alkuun. Alkuun taas vai? No niin, Ismo tulee niinku valloilleen muutenkin näköjään. Kiitos Verrasen. Takana on raju Seppo kanssa kikkelin. Not your best work, Sillallis. Nyt ei ollut kyllä sun parasta tuotantoa. Tai sit mä menetin mun huumorintaju, kun mä täytin 30, sekin voi olla. Pitäisi ehkä käydä hakemaan lisää menojuomaa, mutta täällä tuulee ihan motona. Ei huvittais lähteä pyöräilemään yhtään. Joo, siellä oli vähän tuulinen keli, kun itekin kävi kaupassa, mutta nyt on ollut sentään pari ja 3, ehkä muutamakin päivä, ehkä jopa viikko. Haluut sä turpaas? No. Ihan täällä kuunnellaan, Ismo, kun sinä laulat, ei sun tarvii niin kuin suuttua meille. Mutta jo tässä on nyt ollut ainakin viikko semmoista ihan hyvää säätä suunnilleen, että on voinut ulkonakin olla. Ja mä oon käynyt ainakin iltalenkeilläkin ja iltakävelyillä ja näin, että kirppiksilläkin tuli käytyä. Vähän kiertelemässä, kun oli hyvä keli. OK, boomer. Hei, ei se tee musta boomeria, jos mä täytin nyt 30. Sätänä. Ei se silleen toimi. Mä otan nyt itteeni tosta perkele. Heti tullaan vittuilee, kun on vähän täyttänyt vuosi. Meikäläisellä 10 kk päästä. No niin, no ei sullakaan sit kuin 10 kuukautta aikaa ennen kuin sä menetät huumorintajun kokonaan. Kun sus tulee 30. Tai 30. Takana on... Vai mitä, Ismo? 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Sä synnyit. Jos hassuja muokkauksia tehtyä johonkin STP-videoon, se ei sanokaan takana on rajuputki, vaan se sanoo takahuoneeseen, vai? Ha! Tai sit kun se sanoo 30, niin muokkaa siihen vaan, kun se sanoo 30 €. Hauska. Näin sieluni silmin, että Veranen laittaa jonkun Ismo kautta Ulla Tangian pian. Voi olla. Se olisi Verrasen tapaista kyllä. Huumorintaju lähtee, mutta ei neitsyys. Täytyy pitää näistä tärkeistä kiinni, Mikko. Ei niistä niin vaan luovuta. Katsotaan, jos vaikka seuraavan 30 vuoden aikana sitten. Jos siinä vaikka ehtis tai viittis luopua näistä tärkeistä asioista. Ei ole Verrasellakaan enää montaa vuotta 30, jos se on 94 syntynyt, niin kuin tuossa käyttäjänimessä on. Sieltä muuten tulee, sieltä on tulossa tangia. Ihan just. Ja matematiikka, hetkonen. Mitä mä sanon? Verane Ynäsenten 4 Askedmi, laula Urpikselle 30 V-synttäri onnittelulaulu, jossa on mukana pesäpallomailla. Onnea vaan Urpoliitikko, 30 sä nyt oot, pesäpallomailla kädessä, juhlat kunnolla alkoon. Kaupan parhaat koko lihapihvit pöytään katetaan. Ismo ja Seppo Kera toivottaa onnea matkaan.
tarkkaan. Muista pitää huolta, ettei meno karkaa käsistä. Sä kun oot nyt 30, elämä vasta edessä. Kippis ja skool, pesäpallomailan nostan suurella tyylillä, täyttä elämää kohtaat. Kiitos, sehän oli oikein tommonen niinku kiva puhe tähän, niinku synttäripuhe suorastaan. Joo, näköjään multa meni toi matematiikan taitokin sitten niinku ihan kokonaan nyt kun mä täytin 30, niin joo. 94 syntynyt, niin ei se varmaan oo vielä 30. Totta kai se on. Totta kai se on. Kippis ja skoola. Kyllä. Ei tässä nyt oo kuin vettä, mutta ei se mitään. Se on ihan hyvä janojuoma sekin. Ja jos mä juon sitä tarpeeksi paljon, niin ehkä mä elän seuraavat 30 vuotta. Että et siinä mielessä ihan hauska. Tai voi olla, että mä litkin sitä niin paljon, että mä hukun siihen. On sekin vaihtoehto. Ei voi tietää. Kaupan parhaat kokolihapihvit pöytään katetaan. Niin kyllä. Vaikka mä oon 30, niin mulla on silti ihan varaa noihin 30 euron kokolihapihveihin kuitenkaan. Ei. Homo. Nonni. Eikä oli niin mukavaa ja sit tullaan hommoottelemaan. Syyskuussa täytän 32. Joo, kyllä. Mulla oli vähän vaan matematiikka-aivopierru tossa aikaisemmin. Jotenkin ajattelin vissiin, että sä olit 98, mutta vaikka mä luinkin, että sun nimessä on 94. Ei kai siinä. No niin, Ismo, laulas meille nyt se 30, äläkä homottele siinä. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Sä synnyit. Harviko mä en oikeasti tiedä, että mistä jaksosta tää on, kun nyt kun sitä kysyttiin, niin olisi kiva nähdä toi koko kohtaus, vaikka tuskin siinä enää 30 lauletaan myöhemmin, mutta kai se on vaan joku, että Ulla tulee tohon jotain motkottamaan jotain, että täälläpä se tekee hyvää työtä tämä herra Laitala, ja sit se päättyy siihen, ja se oli tosi tärkeä kohtaus Salatuissa elämissä. Super tärkeä. Erittäin. No siis, ei siinä ole varmaan mitään muuta kontekstia, muuten kuin että Ismo vaan viettää aikaa töissä ja se vaan harjaa ja lauleskelee siinä niin kuin aina laulain työtäs tee tyylisesti, vaan viettää hyvää työpäivää. Ei muuta kontekstia. Eikä varmasti ole Ismo 30 vuotta, tossa se on selkeästi paljon vanhempi tossa kuin 30, jos multa kysytään. Ehkä niin kuin alle 40 joo, mutta ei nyt niin kuin tasaa 30 varmaan oo, ja ainakaan mulle ei tule sellaista tosta yhtään. Varsinkin kun tietää Ismon taustaa, että sillä on niin kuin useampi lapsikin ja näin, niin tossa sarjassa, niin en usko, Ismo, että olet 30, sori nyt vaan. 30. Pistää se tonne ihan alkuun, niin saadaan kuulla se koko komeudessaan taas hienosti. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Noin. Sä synnyit. Noin. Loistavaa. Se kuka tän on niinku jostain TV:stä itsellensä niinku kuvannut jotenkin talteen jollain sydämillä, niin se on ikävä kyllä kuvannut sen silleen, että siitä jää toi interlacingi tai toi homma päälle, että se harja niinku 30. liikkeessä vähän niinku häviää niinku tolle. Tai no onhan toi ihan normaali, mutta siitä jää noi tollaset NS-viivat, että sä niinku näet, että tämmöset, mitkä vois varmaan jollain tekoälysoftalla nykyään korjata ihan hyvin. Tämmöset viivat tässä näin. Tässä näkyy ihan ok hyvin toi, mitä mä meinaan. Mutta joo, kellä taas oli takas alkuun. Sieltä on vissi jotain
Tangiakin taas tulossa. Ellen ihan väärään kato. Sillallis äsketmi, kerro Rälli. vauhdikas ja tuhma runo urpoliitikon humalaisesta 30 30 katsojaa. syntymäpäivästä. Let it be known. Lisää Mulla lukee runoon 30 katsojaa seuraavia tuolla mun sanoja. Twitchissä. Turvekylpy, 30 €, koko lihapihvi, pesäpallo mailalla ja homostelu. Voi kurjuuksien kurjuus, näin urpoliitikko juhlis heiluu. Kylvyssä hän piehtaroi, kun 30 € taskusta keilluu. Koko lihapihvi lautasella, pesäpallo mailalla kilauttaa. Humalassa nauraa, kun homostelu ilmaa halkoo ja hurmaa. Vaan äläpä murehdi, kultainen ystävä. Sinun 30 ovat taatusti unohtumaton seikkailu, sillä ei kai ihmisotuskaan aina voi olla järkevä. Niin, no enpä tiedä unohtumattomasta muuten, mutta kun tästä jää tämmönen selkeä todiste, että me ollaan vietetty se, tai mä oon viettänyt sen tälleen, että jää tämmönen relikki siitä sitten, että on katsottu, kun Ismo laulaa vähän matkaa 30-biisiä, niin 30 kertaa niin striimissä, niin semmonen muisto siitä nyt sitten jää rölli. Onko se hyvä muisto, en tiedä. Onko se huono muisto, en tiedä. It's a memory. Se on jotain. Se on jotain. No niin, olisiko ihan hulluja antaa sen vaikka 3 kertaa putkeen laulaa sen rallatuksen? 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Sä synnyit. Sä synnyit. Voihan syntymä. 16 kertaa katsottu. On yli puolen välin jo siitä 30 kerrasta. Voi pojat. Voi. Miten mä vielä onnistun pitkittää tätä? Vois koittaa saada tästä ainakin tunnin striimin aikaiseksi. Ainakin jotain. Jotain sentään tuli tehtyäkin. Täytyy seuraavaa 14 kertaa jotenkin pitkittää, että siihen menee vielä ainakin 23 minuuttia, niin sitten me saadaan tunnin striimi tästä jipi. Ei kai siinä. Mutta silti. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Noi. Sä synnyit. Eikö siis Suomi-pelejä tänään? Ei. Ei tänään ole muuten kuin tää lyhyt synttäristriimi, kun ei se Suomi-pelihomma ole vielä valmis. Ei ole pelejä asennettu koneelle. Ainakaan kaikkia. Lista on kyllä jo valmiina, juu. Suomi-peleistä se lista on valmiina, jos haluat tsekkaa. Mä laitoinkin se tuossa striimin alussa, mutta tolleen huutomerkki Suomi-pelit, niin siellä pitäisi olla jo seuraavat 50, mitä me tullaan testaamaan. Että sen mä oon jo tehnyt, että semmonen löytyy. Jussi Jänö speedrun, mutta en mä usko, että se on Suomi-peli, vai sanoiko se ihan muuten vaan? Muuten vaan ehdotat lisäkontenttia striimiin. Ei tätä on hauskempi meemi, jos tää striimi vaan päättyisi, kun mä oon kattonut ton 30 kertaa ton klipi. Tää on tämmönen meemistriimi nyt. Eikä paljon kiinnosta Jussi Jänö speedrun. Pitäis toi retrokonekki sit laittaa päälle ja ei jaksa. I don't wanna do it. Mutta joo, siellä on 50 seuraavaa Suomi-peliä tulossa. Siellä on aika moista. Mitäs kaikkea täällä olikaan? Kultapossuja, Leoleijonaa ja Galileita ja kaikki näitä, mitä on pyydetty. Ja sitten tämmösiä meemipelejä niin kuin Unemployment Simulator 2018, mikähän toikin on. Pekka Kana 2. Mitä tapahtui Pekka Kana 1:lle? Finnish Pub Simulator. Au. 3-pönttönen. Takana on raju räjähdys sillalliksien. Ai. Finnish Capin meihin mökkimähinä kuin tommonen kans. Ja Suomi-seikkailu. Millainenhan sekin on siellä sekalla Suomessa. Ja Winterkaaria ja
Control. Se on sen piti olla jo viimeksen Controlin yhtenä pelinä silloin, kun 50 eka peliä testattiin, mutta se vei niin paljon tilaa ja näin, niin mä en sit sitä laittanut, mutta nyt se on tuolla. Sama kuin toi, mikä se on se Quantum, mikä se on. Niin sekin on tuolla Quantum Break, niin sekin vie ihan törkeästi tilaa koneelta. Se on vähän vaikea kaikki nämä asentaa koneelle, kun 50 peliä vie aika paljon tilaa, eikä mulla on loputtomasti tilaa, niin sekin vähän vaikuttaa. Vaikuttaa kyllä. Ja sit siellä on kaikkea muutakin meemiä ja semmoista, mistä ei ole niin paljon tietoa. Alan Wake. Me pelattiin Alan Wakea silloin viimeksi, testattiin, kun meillä oli toi Testataan Suomi-pelejä, niin se oli ensimmäisen 50 joukossa, enkä mä nyt jaksanut ottaa jatko-osaa tähän ainakaan. Kun on paljon muitakin Suomi-pelejä vielä, mitkä on niinku ihan omia juttujaan, niin en mä niinku jaksanut ottaa mitään jatko-osia hirveästi. Paitsi My Winter Carin mä otin, koska mä veikkaan, että jos mä en ota, niin sit jenki laittaa mulle vihasta viestiä, että missä vai My Winter Car, miksei se ole tässä listalla, oot sä tyhmä. Oot sä ihan vitun tyhmä, kun sä et ottanut sitä sinne. Control, siinä on se meemihahmo. No, ei tarvi mulle spoilata, minä en tiedä niin tarkkaan. En mä tiedä, miten pitkään mä vaan testaan. Se on se ensivaikutelma lähinnä, mikä me testataan. Ja me pelata niitä pelejä loppuun, ellei se on just joku kultapossu ja leulajona, missä menee todennäköisesti sen verran vähän aikaa, että se voi ehkä pelatakin loppuun. Anyway, nyt mun 30 niksat mun täytyy saada kuulla. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Jeba jee. 18 kertaa katsottu, 12 jäljellä. Plus mä veikkaan, että Alan Wake 2 veisi kans ihan törkeästi tilaa koneelta, niin mä en voi ottaa tohon 50 peliin niin paljon sellaisia pelejä, mitkä vie tosi paljon tilaa koneelta, koska sit ne ei mahdu mun koneelle. Ja menee muutenkin Windows ihan tukkoon. Toi SSD, jos se on liian tukossa, niin se vaikuttaa kans performanssiin. Niin sekään ei ole hyvä. Tulit täysi-ikäiseksi. Kyllä, vihdoinkin. Vihdoinkin olen täysi-ikäinen. Vois kyllä aloittaa jo alusta ton täysi-ikäisyyden. Voisi olla taas 18-vuotias ja vetää noin 20 uudestaan ja näin. Haluun uuden I need a retry. Pitää kokeilla 20 uudestaan. Meinaa laskuria. No joo, laskuri on 18 kyllä. Se on täysi-ikäinen. Mut ei oo enää, kun mä pistän tän päälle. 30. Antaisko sen pyöriä? 30. Muutaman kerran tässä nyt. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. 30. Takana näin on nopeasti raju tää putki menis, jos vaan rilluvuosien. ei pausittelis. 30. 30. 30.mp4. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. No niin, nyt rauhoitus Ismo sitten sen 30 kanssa siellä. Ei kai siinä. 22 katottu, 8 kertaa jäljellä. Se on tää striimi jos kestänyt jonkun... Paljonhan toi nyt sitten olisi ajallisesti, jos mä antais vaan pyöriä tuon 8 sekunnin klipin niin kuin 30 kertaa vaan heti putkeen ja sit vaan sanois, että okei, se oli siinä. Ei siinä montaa minuuttia menis kyllä. Joku 5 minuutin striimityyli. Content. Hyvin content. Hyvin content. Joo. Nyt kun mä katson tota Suomi-pelit-listaa, niin siellä on kyllä paljon sellaisia pelejä, mistä mä en tiedä oikeastaan paljon niin yhtään mitään, mutta toivotaan, että joku noista, mistä mä en tiedä yhtään mitään, olisi kans hyviä, koska tavallaan kun sä tiedät niin vaikka My Winter Carin ja
ja jonkun kultapossuun ja Leo Leijonan, niin kyllä sä niin kuin tiedät vähän niin kuin what's that all about, niin se ei ole silleen niin mielenkiintoista, vaikka se onkin meemi. Mut se on aina hauska, kun tulee vastaan semmonen peli, mistä ei tiedä mitään, ja sit se onkin vitu hyvä tai tosi hassu tai jotain. Tai sit niin paskaa, että siitä sai jotain hupi irti. Ainakin ensimmäisen 50 pelin joukossa oli viime vuonna, niin siellä oli useampi iso yllätys, mistä mä en tiennyt oikeastaan yhtään mitään. Niin kuin vaikka joku Baba Is You. Siitä mä tykkäsin tosi paljon. Ja Void Stranger oli kans hauska, mutta sitä mä en ole vielä kerennyt. Mun on pitänyt ehkä niinku striimatakin sitä ihan läpällä niinku ihan pelkästään, vaan sitä ei katsoa millaiseksi se peli menee, mutta mä en ole muistanut kautta kerennyt. Mutta se olisi kyllä semmonen, mitä kyllä voisi ihan läpällä striimatakin, kun siinä on se hassu suomen kieli siinä pelissä. Ja lisää tangiaa tulossa. Verane 94 asked me. Lausu Urpikselle 30V syntymäpäivä onnitteluruno, joka sisältää sanat helvetti, perkele, pillu, saatana, persereikä, kulli ja muita hävyttömyyksiä. Onnea Urpoliitikko, vanha saatana. Nyt jo 30, helvetin monta vuotta oot täällä porskuttanut rantaamalla. Siinä meni 30 vuotta. Perkeleen rohkea oot aina ollut. Nautit elämästäs, pilluja ja kullia työsi tiet, persereikääkin sä halit useasti. Älä anna elämän olla liian helppoa tai tylsää. Tupa täynnä ystäviä, juhlat jatkukoon aina yöhön asti. Repalesis kultaa ja ilon tuokoon vuoteesi. Mitä vittua, Ismo? Mitä absoluuttista vittua nyt? Mikä juttu tää nyt on tää, että halitaan persereikiä? Niin kuin mä oon kuullut sitä, että nuollaan persettä ja persereikiä ja niin kuin ehkä jopa haistellaankin, mutta sitä mä en oo kuullut, että joku halis jonkun perärööriä. Sitä mä en oo vielä kuullut. Se nyt kuulostaa jotenkin tosi oudolta puuhalta tehdä. Haluan nähdä, miten persereikää halitaan. No niin minäkin kyllä. Kiva tietää. Miten ulkoistunut persereikä pitää olla, että sitä voi halia. Kuulostaa joltain ihotaudelta, jossa iho menee repaleiseksi. Hyi. Perseherpes. Oh my god. Repes perse, kun tuli perseherpes. Tää on sit se huumorin taso, mitä mulla on tästä lähin, kun mä oon nyt täyttänyt 30. Mä heitän vaan äijäläppää. Mä oon nyt virallisesti semmonen setämies-tyylinen tapaus. Just näin saakelin setämies. On se mitä elämää. Ei kai siinä. Pakko katsoa nyt tää klippi taas pitkästä aikaa. Pistetään se ihan alkuun. 30. Voitko pyörien onnista minäkin? Takana on raju putki rilluvuosien. Sä synnyit. Niin tein, Ismo, niin tein. Hyvä, että mä sana miksasin ton sä synnyit ihan vaan tätä striimiä varten. Tärkeä tämmönen vaivan näkö. Se on kyllä jännä, että toi Streamlabs tunnistaa ton VLCn tolleen, että se ei laita niinku tohon noita niinku palkkeja, että missä on noi kaikki komennot, että play ja forward ja työkalu, tekstitysvideo, niin noita palkkeja se ei laita tohon ollenkaan. Et jotenkin se on implementoitu tähän Streamlabsin kanssa hyvin, että se tajuaa, että ei kukaan niitä halua katsoa, kukaan katsoja, vaan se on parempi nähdä, että näkyy vaan toi oleellinen, eli mitä siinä tapahtuu noissa videoissa. Jos joku lunastaa puhun puoli tuntia englantia, niin pitkittyykö striimi puolella tunnilla? No kyllä se varmaan pitkittyy jo siinä tapauksessa. Älkää nyt kuitenkaan siellä. Älkää tehkö sitä. Ei kannata. Jos joku lunastaa juomapeliin, niin mä teen silleen, että mä seuraavat 7 kertaa, kun mä ton laitan, kun tuohon laskuriin tulee, niin 7 kertaa vielä, niin mä juon 1 hörpyn per 30. Tai mä keksin jonkun muun juomapeli, mutta ei varmaan kannata lunastaa juomapeliä tähän striimiin. Musta tuntuu, että se ei ehkä kannata.
Tästä tulee kohta subathon. Joo, mä oon saanut melkein yhden subin tässä streamissä. Urbiksen esifaijat riehuu sun kunniaksi, kun tuulee niin saatanasti. Siellä ne on Spirits of Ancestors siellä tuulen mukaan. Ja ne on varmaan tosi myötähäpeissään, kun ne katsoo tätä touhua, mitä täällä nyt on menossa. Silleen, että et sit mitään parempaa keksinyt 30-siksi. No niin. Olisiko nyt aika pistää tää vaikka 2 kertaa putkeen? 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Stop. No niin. Bergels, kiitos. Lahjasupeista 5 KPL. Kato, Oharikin sai. Onneksi olkoon Ohari. Täytyy tulee siellä chatissakin sopivasti paikalla. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos Fergel, kiitos. Näin. Päästä kuulla tilakanavakin tähän. Muutama otteeseen. Voi jumpe. Voihan. Mites toi supikooli näyttää, että on 42/60? Hauska, että sekään ei ole. Jos se olisi ollut 30/60, se olisi ollut hauska, mutta se on 18 päässä, tosta toi toteutui. Seuraavaksi niputan noi supit yhteen alerttiin. Jaa, mulla on se työn alla. Sitten kun mä kerkeen. Mutta ei se ole siis, jos se on 5 supia vaan, niin ei se ole niin paha, jos se soittaa toi homma sen 5 kertaa, mutta sitten kun se on yli 10 supia, tai sitten jos joku supivyöry tulee, niin kuin joskus on käynyt, että tulee useammalta tulee 10 supia niin kuin lyhyen ajan sisällä, että tulee joku 20-30 supia, niin sitten se on tosi... sitten se käy vähän hermoille, kun se jatkuu niin pitkään. Mutta joo, se on työn alla sillallista. Sitten kun mä jaksan ja kerkeen, en ole vaan jaksanut enkä kerennyt vieläkään. Mulla on ollut liian kiire täyttää 30. Nyt mä pistän ton klipin taas alkuun, kun se keskeytyi. Keskeytyi tossa, kun tuli tärkeämpää. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. Jee. Sä synnyit. Niin kuin kävi Crash-juomapelissä. Niin, no esimerkiksi joo. Se on vähän noi rajummat juomapelit ilmeisesti sitten kannustaa ihmisiä niin kuin pistää niitä subeja. Et niin kuin, mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, koska tavallaan sitä voi käyttää silleen hyödyksi, jos haluaa sitten olla vähän sellautumpi ja haluaa niin kuin saada jotain rahaakin tästä touhusta, mutta se huono puoli on siinä, että mä vaan tapatan itteni sillä toiminnalla ja mulle tulee hirvetä oloja sen takia, että mä haluaisin tuhota mun terveyttä vaan sen takia, että mä tiedän, että mä saattaa supeja siitä, että mä haluun niin rapiostriimaksi ruvet kuitenkaan. Paljon onnea, Ank. Hei! Eikö sä ole vanhempi, saatana, huutele siellä, perkele. Voi helvetti! Mut kiitos. No niin, nyt tuli lahjoituksia, niin voi rushaa loppuun. No niin, ja sille mä tein sen, mitä mä suunnittelin, ja nyhdin rahat mun katsojilta. Joo. Oli kyllä toisaalta niin viime tinkaan temmattu striimi-idea, että ihme, että edes toteutui. Ihan ihme touhu. 29. Ai onks sä mua nuorempi? What the fuck? Hei, jumboli! Pisti kans 5. Bliksu sai. Kiitos. Ja sinä onnittelitkin minua jo tossa aikaisemmin, niin kiitos siitäkin vielä. No niin. Katon nyt Mikko, ei kannattanut vielä russaa loppuun, kun oli selkeästi vielä lisää tulossa. Pitää pitkittää niin kauan, että
Kaikki maailmassa huomaa, että täällä on sell out synttäristream. Wow, mutta kiitos. Ei kai siinä. Miksi mä luulin, että mä oon sua niinku vanhempi, jos... Eikö siis nuorempi, jos et sä oo vielä 30, Pinksu? God damn it. Mä oon elänyt jossain valheessa. Ei kai siinä sitten. Nautin vielä kun voit sit nuoruudesta. Oisko tunti lisää per 10 supia? Hyvä vaihtokauppa. Joo, tehdään tästä supatoni. Tosi hyvä idea. Ja sit vaan katsotaan tätä klippiä koko aika. Tehdään sit 5 tunnin striimit, katsotaan kerran tunnissa 1 kerta, kun Ismo laulaa ton 30. Saadaan pitkitettyä vähän striimi. Jos tulee 30 supia, niin sit mä katon tän klipin 30 kertaa uudestaan. Voi hyvin. Ai, maailman vitun huono vaihtokauppa. Ei muuten kannata. Ei todellakaan kannata. Se on vaan 30 kertaa tää paskaklippi uudestaan. Tää kestää 8 sekuntia. 8 sekuntin klippi. Ei tot oo hyvä idea. Eikä tää ei oo nyt mitään käänteispsykologiaa edes. Mä nyt oikeesti sanon, että ei kannata. Ei todellakaan kannata. 24 tuntia tätä klippiä. No joo. Ois voinut tehdä silleen silloin, kun täytti 24. Miettikää, jos se olisikin silleen, että sen sijaan, että mä katon tän 30 kertaa, niin mä katon tätä 30 tuntia. Se olisi aika sairasta. Pistää se vaan loopille. Tosta, no toki se olisi sitten niinku tietenkin rennompaa silleen, että ei tarvitsisi pausetella, mutta hei, se kestää 30 tuntia, niin se on vähän... Se on vähän tappomeininki se. Näyttäisi varmaan 21-vuotiaalta ilman parta ja 40 kiloa laihempana, mutta voi olla, että naamakarvotus ja kilot on vanhentanut tässä viime vuosina. Niin joo. No siis en mä nyt ajatellut, että sä olisit mua niinku muuten kuin ehkä maks 1-2 vanhempi, mutta hyvä tietää, että mä oon oikeasti se, joka meistä 2 on vanhempi. Ei kai siinä sitten. No niin, Ismo. Teepäs juttus. 30. Voisiko tää niinku... No niin, nyt. 30. Ei se pyöri tässä. 30. Takana on... Hyvä, kun se ei pyöritä sitä klippiä, vaan se on ihan vaan tohon jumiutunut tohon eka freimi. 30. 30. Haloo. Takana on raju putki rilluvuosien. No, okei, no mitä jos se nyt alkaa alusta, niin toimiko se sitten? Ei. Mitä vittua? Tää hajos. Mun VLC hajos. Mitä vittua? No tää toimi ihan hyvin, kunnes mä nyt pyöritin ton video. Se pyöri ihan hyvin sitä ennen. Miksei se nyt pyöri? Saakeli, mä avaan sen sit uudestaan tuolta mihin mä sen laitoin? God damn it, hei. Suljetaan se sitten ja avataan se uudestaan. Haloo, VLC. Nyt tää VLC ei halua sulkeutua enää. Se oikeesti meni hajalle. Mitä ihmettä? Miten se voi mennä tolleen kesken kaiken vaan hajalle? Eikö mun oikeesti mennä sulkea sen kuin tehtävien hallinnan kautta? Wow. Hyvä, että tämmöisessäkin jutussa joutuu tekemään niin jotain teknisiä ongelmia tulee ja joutuu tekemään jotain troubleshootingia. VLC. No niin. Lopeta tehtävä. No niin, hyvä. Aha, no nyt tohon tuli toi. No signal. 3. No niin. VLC on muutenkin vähän vammailu viikon ajan. Ai ja. Hei, no niin, nyt se näkyy taas. Jee. Jipi. No sitä äsköstä ei laskettu, kun kuva ei liikkunut yhtään. Sovitaan näin. Se oli paljon laimempi sille. Mutta nyt se näkyy taas.
30. Vai näkyykö? 30. No vähän Takana on korruptoitu raju tossa alussa, putki mutta ei se mitään. rilluvuosien. 30. Sä synnyit. Noi. Kauhea vaivat sä yhden kerran katottu. Ehkä tässä tuleekin sitten vielä pitkä striimi, kun VLCkin oikeesti pistää hanttiin. Ei voi mitään. Ei tästä tullut mikään supaton striimi. Älä valehtele sillä, Mikko. Tuli vaan teknisiä ongelmia väliaikaisesti. Ei mitään sen kummempaa. Mä voin uskoa, että oikeesti se meni hajalle tolleen, toi VLC. Ei se ole ikinä mennyt mulla tolleen niinku hajalle. On se muilla tavoin mennyt hajalle, mutta ei tolla tavalla. Että se vaan niinku yhtäkkiä ei pyöritä klippiä ja sit se ei suostu edes sammumaan. Silleen se ei ole mulla mennyt hajalle. On se silti hyvä ohjelma ja täysin ilmanen, joten me annamme anteeksi tälle VLC Media Playerille, vai mikä tää on? I want your back, full rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want your back, so clean up the dish. So by the way, how much is the fish? Tässä tulee vielä joku DMC-kleimi tästä kööstipöstä. Kalja on hyvä ja itsetyydytys. Kakkakiveskerma perse. Kakkakiveskerma perse, no vau. Mikäs sen parempaa, kun laittaa noi tangiat laulamaan jotain tosi tunnettuja lauluja, niin kohta menee koko striimi pois alta, kun tulee kaiken maailman claimit sun muut. Kiitos. Pitäis kelata toi alkuun toi klippi. Joo, Seijämi oikeesti raidat sä tänne tähän maailman meemuimpaan striimiin, voi kiitos. Ja Perkeli laittoi vielä uusi tilauksensa. Se oli silleen, että pistit eka 5, mut unohdit itse uusia oman tilaukseksi. Nyt sä uusit sen sitten. Et oho, indeed, ja kiitos. Kiitos tästä, me päästään nyt sitten aika lähelle supikoolia jo pikkuhiljaa, kiitos. Ja joo, mä oon 30. Ja sen kunniaksi mä teen täällä jotain käsittämättömän tyhmää tällä hetkellä. Nimittäin mä katon, no mä annan tänne klipin puhua puolestaan. 30. Takana on raju putki rilluvuosien. 30. Sä synnyit. Mä katon tällaista klippiä 30 kertaa täällä. Ja mä oon joutunut aika paljon pausettelemaan, että mä oon saanut venytettyä tän striimin yli tunti. Ja tää kestää vaan 8 sekuntia. Ai. Ja minulla on enää 3. Enää 3 kertaa jäljellä ton klipin pyörittäminen. Et kannatti raidaa tänne. Tää striimi päättyy varmaan seuraavan 10 minuutin sisään. Et ei kai siinä. Ollaan 30-vuotiaita kaikki. Ja kiitos onnitteluista kaikille siellä. Nyt tuli niin monta samaan aikaan, etten nyt voi erikseen mainita jokasta, mutta kyllä minä näin teidät kaikki siellä chatissa kyllä. Siskoveljet ja muutkin. Oi voi. Mihis mä sitten raidaan, kun tää striimi päättyi ja James lopetti? En tiedä. Mä nyt vähän niinku ajattelin, että tuskin kukaan ehtii mun striimin raidata, kun tää on niin lyhyt striimi. Se ehti perkele. 30 vuotta pullot auki ja absintti vatsaan. Aika paha. Tää on nyt, kato, kun 30 vuotta on täytetty, niin jotkut juhlistaa ehkä tolleen, mutta mä juhlistan tälleen. Kui saakeli tätä elämää! Tälleen näin, että mä katon salkkariklipin 30 kertaa. Ja striimaan sen teille. Tällä tavalla mä juhlistan mun 30-vuotiaita, hei. En tiedä voiko tästä enää sen autismisemmaksi mennä, mutta hei. On tääkin nyt jonkinnäköinen tapa tehdä sentään 30-vuotiaiden juhlistus.
Pistetään toi klippi taas alkuun. Katsotaan, hajoako VLC taas. 30. Takana on raju putki Rilluvuosien mä. Kolme... Hyvä sanoa lopussa vaan mä. Sä synnyit. No niin, 2 kertaa jäljellä. Voi pojat. Mitäs mä vielä keksin, että mä saan pitkitettyä tätä striimiä? Ainakin voit sanoa, että oot maailman ainut, joka on tehnyt tälleen. Totta. Se on ihan totta. Ja mä voin tehdä tämän vaan yhden kerran. Kun mä täytän 30 vaan kerran mun elämässä, niin mä voin vaan kerran tehdä tämän ihme meemin, niin pakkohan tää on tehdä. Me tehdään historia. Me tehdään niinku täysin turhan päivästä historiaa, mutta hei, on sekin historia. Onpahan ainakin erilainen striimi, hei. On tää erilainen striimi kuin mitä on ikinä ollut tähän saakka tällä kanavalla. Ei oo ollut tämmöstä ennen. Never has been ever. Ja periaatteessa silleen, niinku, eihän se oo silleen harvoin mikään tapaa tällaista ihmistä, joka on noin syvältä niin. perseestä. No, tolleen toisen 30 sanoo nyt jumalauta. No ei vaan. No tää silleen, että periaatteessa tätä striimiä voisi sitten vielä niinku jatkaa niinku tekemällä jotain muuta, mutta se on paljon hauskempi, jos tää striimi vaan on niinku tämä asia ja sitten se loppuu siihen, että se ei ole niinku mitään muuta kuin vaan tää, että me katsotaan tää klippi 30 kertaa, eikä me olla silleen, että no niin, nyt pelataan jotain tai näin, että se on vaan niinku, että me tehdään nyt tää ja sitten se striimi loppuu siihen. Se on jollain tyhmällä tavalla, se on musta hauskempi striimi silleen. Mä en tiedä, mulla on joku pakkomiele siihen, että se striimi ei saa olla mitään muuta. Sen on pakko olla vaan tätä yhtä asiaa. Tätä yhtä tyhmää asiaa, missä ei tapahdu mitään muuta kuin, että mä vaan puhun teille. Ja no mä voin puhua kyllä mistä vaan, mutta niin kun mä vaan puhun teille, mä täytän 30 ja me katsotaan tätä klippiä 30 kertaa ja mä pitkitän tätä touhua niin paljon kuin mä huvittaa silleen, että mä vaan kerran niin 10 minuutissa laitan ton pyörimään. Laittaa 0,30x nopeudella. Joo, kaiken pitää olla 30 nyt. Kokemusten mollotin. Hauska nimi ja kiitos seuraamisesta. Nyt mullakin on sitä kokemusta 30 vuoden edestä. Joo, mun mielestä se on just Ferkel näin. Näin se on jämpti. Näin on jämpti. Me voidaan ihan niinku tehdä kaikkea muuta, pelailla sitten missä tahansa muussa striimissä, mutta tässä striimissä me tehdään vaan tätä. Me voidaan tehdä jotain ihan yhtä tyhmää paskaa, joo, mutta tässä striimissä me tehdään tätä tiettyä yhtä tyhmää asiaa täällä. Se on tämän striimin idea. Enkä mä tiedä, tekeekö tästä striimistä nyt huonomman, kun mä niinku nimenomaan sen tälleen ääneen sanon. Mutta sanoinpahan nyt kuitenkin. Toivotaan, että live loppuu ennen kuin mun pesukone on pessyt. Onko tämä sinun 3. toivomuksesi? No, ehkä mä nyt sen toiseksi viimeisen kerran, niin Ismo, do it. 30. Takana on striimi, joka on ylipitkäinen. Ai niin, nyt toi hemmetin luuppi meni pois. Sä synnyit. Ei se mitään, laitetaan se uudestaan päälle. Noin, mutta ei pyöritetä sitä. Se viimeinen kerta on spesiaali. Niin ei voida heti laittaa. Ei voida heti laittaa sitä pyörimään uudestaan. Koska se on hyvin spesiaali. Sitten lopuksi teet 30 sekunnin STPn tästä. Ihan hassu idea, mutta emme jaksa. emme jaksa lähteä muokkaa tätä. Ei vaan jaksa. Ei jaksa. Kiitos näistä 30 vuodesta, kun olet meille striimaillut. Joo, mä oon 30 vuotta striimaillut. Todellakin mä oon 30 vuotta jo tehnyt tätä. Kylläpä aika rientää. Hitsin vitsi, kun en ole onnistunut edes 1000 seuraajaa 30 vuodessa hankkimaan tälle platformille. Ei ole mennyt ehkä ihan niin nappiin siinä mielessä.
Miten olisi joskus striimiä STPn tekemistä? Ootko joskus tehnyt? Oon mä sitä miettinyt, mutta mun videoeditointi on niin semmonen oma prosessi, että oikein tiedä, mitä siitä sitten tulisi siitä touhusta. Ja se pistäisi koneenkin varmaan aika lujille. Mä en tiedä siitä sitten, että se on vähän, tuppaa olemaan välillä vähän rankkaa tietokoneelle toi, kun editoi oikein luja. 30-sen ensimmäiset oireet. Ei jaksa! No voi helvetti. Ja oli vähän silleen kahden vaiheella, että ansaitseeko tuo naurukyltin vai voi helvetin, mutta mä ajattelin, että nyt naurukyltti kuitenkin. Ei saa spoilata katsojille Urpiksen editoinnin saloja. Joo, kukaan ei saa tietää mun salaisia niksejä tehdä STP. Onko sun taidot top secret? No eikö mun taidot oikeesti ihan siis paskat. Teen kaikki aina vaikeamman kautta. Ja sit sun uusi kone maksaakin sit 30-sen. Että mitä, että uusi kone maksaakin 30-sen. Kuulostaa aika halvalta tietokoneelta, jos 30 lähtee. Ehkä 30 000, niin sit saadaan semmonen tietokone, jolla voidaan streamatakin editointia. No vähintään sen verran pitääkin maksaa, että saa tarpeeksi RAM-muistia nykyään johonkin editointiin. Halvin mahdollinen Raspberry Pi, joo. Pi. Onks koskaan joutunut käyttää Blenderia tai muuta 3D-juttua sun editeis? No, mä oon koittanut vähän Blenderia opetella, mutta en mä oikein niinku yhtään kerennyt, niin mä oon tehnyt mun 3D-jutut paljon alkeellisimmilla tavoilla yleensä. Ikävä kyllä. Ei oikein aika riittänyt Blenderin opetteluun, se olisi kyllä ihan kätevä ohjelma osata käyttää ainakin jossain määrin. 30 € tee Ismo. Kyllä. Mun sormet syyhyää päästä painamaan nappia viimeisen kerran, että laittaa tämän klipin pyörimään, mutta mä hillitsen itseni vielä. Se ansaitsee sellaisen niin kuin vähän pidemmän tauon ennen kuin tää viimeinen kerta lähtee käyntiin, tai tää 30. kerta, sanotaan näin, niin. Ei vielä. Painat vaan nappia, niin se blendaa, naurakaa. Eipä nyt oikein naurattanut. Title olisi voinut olla live loppuun, kun joku lahjoittaa 30 €. Musta tuntuu, että se live kestäisi varmaan 30 vuorokautta sitten, että ei ehkä kannata silleen laittaa. Hassu idea kyllä. Enkä yhtään ihmettely, jos joku olisi ihan läpällä laittanutkin tollasen donaten nyt kun miettii. Se on sen verran iso raha kuitenkin, että sinällään en yhtään ihmettele, mutta olisahan se nyt ollut niinku sen 5 sekuntia hassu juttu, kun joku sen tekisi. Vai 30 sekuntia? Joo, ei tästä tarvitse tulla enää mitään. Multa loppuu aiheet ja ideat, mistä mä enää voi jauhaa paskaa täällä. Voi ei. Nähdään 40-siä sitten. Niin, mitä mä sitten teen? Mä katon jotain, missä on numero 40 jollain tasolla oleellinen, joku semmonen klippi, mä katon sen 40 kertaa. Tää haaste menee vaan vuosi vuodelta vaikeammaksi, kun sit kun mä täytän 90, niin mun pitää katsoa joku klippi 90 kertaa. Kerro Ismon koko hahmokaarisarjasta salkkarit. No jaa, perheen isä kauppias, lapsen homous, vituttaa väkivaltaisuus on, sitten toinen lapsi kuolee syöpään, iso suru. Sitten mä en muista, mitä sitten tapahtuu, jotain siinäkin välissä tapahtuu. Ismosta tulee talkkari, sit tulee, se menee töihin tonne Snow-tiimiin, sit tulee peliriippuvainen, se lyö Tanjaa. Voi olla, että mä vähän skippaan tässä asioita.
Sitten sen jälkeen se lyö Tanjan sitä jotain tytärtä, sitä Juliaa tai sitä, ja sitten se jättää sen sitten. Sitten se menee Sallankaan kimppaan, sitten Kentauri räjähtää, sitten se herättää Sallan kuolleista, sitten ne eroaa kuitenkin, koska syyt. Mä en jaksa jatkaa enempää, koska tästä tosta eteenpäin kaikki on täysin tylsää paskaa. Jotain syöpää sille tulee, ja sitten tulee iskelmä duo Osmo tähti, ja sitten se tähän kaikkeen muuta. Ihan liikaa kaikkea. Jää moottorikelkan alle. Se oli tärkeä. Se oli tosi tärkeä. Hemmetin Ismon iskelmä tähtivaihe, kun sillä oli duo Osmo. Niin, sit tulee miljonääri ja se vie vanhuksen rahat silleen, että se perii vanhukselta rahat, kun se oli sen ainoa ystävä, niin vau. Uskomatonta. Ja sit sen jälkeen se oikeastaan jossain kohtaa, ei se oikeastaan mitään muuta teekään, kun se vaan niin kuin kyttäilee Kallen tekemisiä ja koittaa saada Kallen raitistumaan alkoholista. Se vaan niin kuin kyttäilee, mitä Kalle tekee, ja sit siinä välillä silloin joku muija siinä sitten. Ja that's it. Ja sit on se vaihe, kun se tutustuu Juttaan ja se miettii, että onko se edes hetero, koska Jutta on ollut aikaisemmin mies, ja sit silloin kauheat sisäiset ongelmat pään sisällä sen takia, kun se miettii, että olenko minä homoseksuaali, voi ei, minä en koskaan olisi voinut kuvitella, ja sitten se päätyy siihen, että se ei ollutkaan, koska ei se selkeästi ollut. ai. Ja sitten siitä eteenpäin se on sitä Kallen kyttäämistä vaan oikeastaan. Ei se ole mitään muuta tehnyt, kuin vaan ollut vanhuuden höperö ja kytänyt Kalle ja kauppaa on ryöstetty ja mitä vielä. Tollasta se on ollut viimeiset 5 vuotta salkkareissa Ismolla. Tosi kiinnostava. Sitten se löi itsestään homouden ulos tai pois, joo. On aika moisia hetkiä ollut Ismolla, joo. Siis miten sä voit olla samanikäinen kuin mä, kun tuntuu, että olisin kattonut sun videoita joskus 10-vuotiaana? No ei ole kyllä mitenkään mahdollista, että oot kattonut mun videoita sit 10-vuotiaana. Ei se ole yksinkertaisesti mahdollista, jos me ollaan samanikäisiä. Mutta ehkä se tuntuu siltä sitten. Maybe it just feels like it. Joo, ole hyvä, Mikko. Mä vähän niinku luovutin siinä kohtaa, kun se meni tylsäksi se Ismon tarina, mutta ei se mitään. Yritettiin kuitenkin. Mä veikkaan, että tässä klipissä, tässä 30-klipissä me eletään Ismon jotain, tai Ismon siis salkkareitten jotain 2006 vuotta, kun sitä tuli vuonna 2006 tai 2005 tai joku siltä ajalta. Ennen Ismon peliriippuvaisuutta, koska sillä on tässä niin sillä ei ole niitä Ismolle sopivia silmälaseja vielä päässä, mitkä sillä on aina nykyään, niin tän on pakko olla ennen 2008 ainakin tyyliin. Tää on varmaan 2005, 2006 tai 2007. Mä itse kallistuisin 2006. Peliriippuvuuslasit, joo. Se, heti kun Ismo sai lasit päähän, niin sille tuli peliriippuvuus. Ja sen pystyy todistaa silleen, että ne oli siellä jossain raveissa Ismon kanssa, Sepon kanssa. Ja sitten Ismo laittoi ne lasit siellä ekaa kertaa päähän sarjassa, ja sitten Seppo kysyi, että mitkä noi on, ja sitten Ismo sanoi siihen, että nämä on mun onnen okulaarit, tai jotkut semmoset, että saman tien kun Ismo laittoi lasit päähän, niin siitä tuli peliriippuvainen, että tässä voi olla jotain korrelointia, tässä voi olla jotain. Te ootte oikealla jäljellä siellä. Näkö lähti liian suurista veloista. Ismon lasit on yksi perhosvaikutus. Iso perhosvaikutus. Joo. Mut siitähän se vähän niinku lähti. Koska silloin se ekaa kertaa voitti niinku jotain isoja potteja tyyliin, niin sit tuli peliriippuvainen ja se samaan aikaan sai ne lasit. Mikä on aika jännä. Eikä käynyt optikolla, niin. Myöhemmin kyllä, sit kun Seppo sai lasit, niin se kävi jossain silmälasiliikkeessä ja se oli siinä jossain jaksossakin.
näytetty. Salkkarin jaksossa vaan käydään hankkimassa silmällä sit tärkeä juonenkään. Loppuisko kässäreiltä joskus ideat niin pahasti, että Ismo löytää Ismo remixit ja alkaa etsiä niiden tekijöitä ja saadaan ne vankilaan? Se olisi ihan vitu hyvä. Sille metatasolle mennään nyt noissa salatuissa elämissä. Ismo tulee vaan kuvaruudusta ulos ja nappaa jokaisen tekijän oikeuden rikkoja ja remixien tekijä. Olisit käynyt Specsaversilla. Specperversillä. Ja sit Urpis tekee cameon. No minähän en ole salkkareissa ollut, mutta Sillis on ollut salkkareissa. Taustalla siellä. Muistajat muistaa siitä striimistä, kun me tehtiin salkkarit hahmotierlisti, niin me laitettiin Sillis sinne S-tieriin. Koska se on paras salkkarinäyttelijä. Ollut jossain 2 kohtauksessa taustalla siellä, että se on true cinema. Absoluuttinen true cinema. Oho. Vois siinä kohtaa, kun tohon ilmestyy, tai kun toi striimi tossa on kestänyt, niin tunti 30, niin siinä kohtaa, kun se hittaa 30, niin mä viimeisen kerran laitan ton 30 pyörimään siinä kohtaa. Mä pidän sitä silmällä, siihen ei ole enää kuin 9 minuuttia suunnilleen, niin se on hyvä hetki. Se on tarpeeksi spesiaali hetki, kun se hittaa sen 30, niin sitten lähtee viimeinen kerta, 30. kerta. Olit ehtinyt 6 kertaa katsoa tämän, kun saavuin striimiin. Sitten kävin hakemaan ruokaa kaupassa, nyt menee jo vika. No niin, no tää on 8 sekunnin klippi, että mä oon parhaani yrittänyt, että tästä tulisi sentään edes nyt sit näköjään 1,5 tunnin striimi. Vau, uskomatonta. Ja mulla jäi vielä Balatrossa hyvä runi kesken. Kun mä vähän pelasin sitä tossa aikaisemmin tänään ja mulla on ihan helvetin hyvä highscore-runi nyt menossa. Ja mä tosiaan jättää se kesken, kun alkaa striimaamaan ja käydä kaupassa ja kaikkea. Onko se oikea syy, miksi tämä striimi on niin lyhyt? Ehkä. Ei vaan, se oli kyllä ihan täys vahinko. Sen runin piti päättyä niin kuin jo paljon ennen. Mä ajattelin, että se runi kuolee. Mutta ei, kun siitä tulikin sitten paras runi, mitä mulla on ikinä ollut, niin nyt mun täytyy katsoa se sitten loppuun myöhemmin tänään. Lyön vetoa, että jos Ismo kuolee, niin sarja loppuu. No kyllä se jossain kohtaa on pakko poistua siitä sarjasta, ainakin sen näyttelijän Esko Coveron, että ainakin mulle se on eräänlainen loppu sille sarjalle se, kun Ismo poistuu tai kuolee tai sen oikea näyttelijä kuolee. Se OG-näyttelijä, koska nehän voi vaan tuoda Ismon takaisin silleen, että joku toinen näyttelee sitä, niin se ei ole sama mun mielestä. Mutta ne voi tehdä silleen, jos ne haluaa, koska ne on ennenkin tehnyt silleen. Eiks Ismo oo kuollut jo 3 kertaa? Ei, mutta kato, se ei oo muuta kuin vaan käynyt todella lähellä kuolemaa ja selvinnyt aina. Joo, kiitos Vin. Kiitos. Mä lopetin siinä kohtaa, kun Seppo poistui tapettuaan Heiskasen. Mutta Seppo sentään tuli vielä takaisin niin kuin silleen aina välillä. Teki cameoa aika paljon ja oli yllättävän pitkiäkin cameoita teki, että se oli ihan hauska. Ja mun mielestä meni vähän Sepon hahmo jo piloille muutenkin, kun se oli vähän pöliä, että siitä tuli alkoholisti ja tälleen, vaikka siellä olikin hauskoja klippejä tuli sen seurauksena, mutta niin kuin näin muuten, niin vähän semmonen pöliä character arkki Sepolle, että nyt se menee alkoholismiin sitten, että hupsista keikka. Mä lopetin 2024 lopulla. Aika pitkään katoin, että sitten mä ite katon vielä, mutta mä vaan niinku skippailen ja skimmailen läpi niitä jaksoja silleen, että mä katon vaan niitten hahmojen hetkiä, missä voisi olla jotain niinku kontenttia, you know. Niin kuin tämäkin klippi, tämä 30 klippi, niin jos jotain tällaisia löytyy, niin sit se on jees. Ei mua oikein muuten kiinnosta. Ainakin ne kaikki ihme teini-hahmot mä skippaan ihan mielellä, niin ei kiinnosta yhtään, mitä ne tekee siinä sarjassa. Mä en oo edes aloittanut. Vielä kerkee, niitä jaksoja on varmaan joku 5000. Vielä kerkee Mikko.
katot ne, niin sitten siinä saattaa mennä se 30 vuotta, ehkä aasinsilta. Janne oli viimeinen hyvä teinihahmo. No tää niin vitusti. Tämähän se olisi. Janne oli vitun läppä. Eikä sen pitänyt aluksi edes olla mikään päähahmo. Sen piti olla vaan semmonen hauska sivuhahmo ja näin, mutta sitten se oli niin hyvä, että siitä piti tehdä yksi niistä päähahmoista kanssa. Mulla olisi koneella ne ihme salkkarielokuvat. Olisiko läppä katsoa niitä joskus striimissä? Analysoida niitä Nightmare-elokuvia. Niissä ei ole kyllä Seppo tai Ismoa, mutta niissä on niin kuin Janne on siinä toisessa ainakin. Ja ne on ihan hirveitä elokuvia. Mä oon joskus nähnyt ne ja ne on kyllä niin oikeasti niin 0/5 elokuvia kuin vaan voi olla. Meemiarvokin on hyvin vähän. 2015 aloitin ja edelleen porskutan menemään. Okei, sä katot niin kuin ihan kunnolla sitten vielä tänäkin päivänä. Ne leffat ei ole kanon. No ei olekaan, eikä ne kaikki spin-offitkaan, mitä niitä nyt on, mutta kummiskin ne on olemassa ja ne on juttu, niin ja mä oon ne joskus nähnyt, mutta ne on ihan omaa luokkaansa kyllä. Niin mä en tiedä, miten niissä voi olla niin halvan oloinen tuotanto, kun niin miettii, että ne on niin tehnyt tuohon sarjaankin paljon paremman näköisiä stuntteja sun muuta. Ei oo oikein tuotantoarvot ollut kohillaan niissä elokuvissa. Ja ne juonetkin on semmosia ihme wannabe-kauhuelokuvia. Times New Roman trailerissa. Voi joku, niistä on joku trailerikin olemassa. Hieno. Ja sitten kaikista tylsimmät hahmot on laitettu niihin leffoihin. Miinus just joku Janne ja Tale ehkä, mutta just ne kaikki teinit, mitkä on silleen ei vois kiinnostaa. Mun lempistuntti oli se, kun 4 salkkarinaista heiluu bikineissä jossain klubilla. Nice. Ihmettelen, että miksi ekat jaksot oli keltaisia. Keltaisia, niin sellaisia vähän niin kuin se värimaailma on vähän semmonen, sitäkö sä meinaat? Sen ajan välineillä kuvattu, niin siitä on tullut semmonen sitten. En tiedä. Breaking Bad filteri. Uusintoina on kattonut periaatteessa kaikki 2010-2014 jaksot, kun kesäsin niitä näytettiin, että oikeastaan siitä 2010 vuodesta eteenpäin on kunnolla nähnyt. Joo, mä veikkaan, että mun aktiivisin salkkarit niin kun katsomisajanjakso oli just silloin 2009-2013, mä haluaisin sanoa. Mutta ei sitä tiedä, jos sitä on vaikka joskus nähnyt niitä Ismon peliriippuvuusaikojakin telkkarista ihan vaikka puoli vahingossa, koska kyllä meidän taloudessa vähän salkkareita kuitenkin katsottiin, niin ties vaikka olisi Ismo siellä lyönyt Taniaa taustalla, kun meikäläinen on ollut junnu ja mä en nyt tajunnut, mitä tapahtuu. Jännä, että siirryttiin laajakuvaan 2010, niin telkkarissa näytettiin 25 fps, mutta DVD oli 50 fps. Okei, just. Jännä. Nyt on kyllä erityisjännä, niin kuin Pekka Routalempi sanoisi. Mä muistan sen, että junnuna, kun salkkarit pyöli taustalla, niin mä heittelin jotain kolikkoa ja makasin sohvalle, ja sit mä heitin sen silleen, että se tippui, kun mulla oli suu auki, niin se tippui mun suuhun, ja mä nialasin sen kolikon. Mun paras salkkarit muista, kun mä vahingossa nialasen kolikon. En tukehtunut sentään, koska ollaan täällä vielä 30-vuotiaanakin, niin ei olla vielä tukehduttu mihinkään onneksi. Ei kolikkoihin eikä mihinkään muuhunkaan. No niin, ei enää kauaa. Nyt nykyään ne on telkassakin 25 fps. Ne sais olla 30 fps, jos minulta kysytään. Joo, ei enää kauaa, mä pistän ton pyörimään ton klipin. 30 sekuntia. Meillä oli tapana katsoa perheen kesken joka ilta salkkareita. Lähi jopa ulkoa kaveriolta katsoa perheen kanssa salkkarit. Kun on perherituaali. 6 vuotta katsoin kaikki jaksot putkeen. Mä ainakin skippailin joitain jaksoa, vaikka mä aktiivisesti katoinkin. Mut hei, noniin, nyt lähtee lähtölaskenta.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 30. Tyn. 30. Tyn. Takana on raju putki rilluvuosien. Tadada! Sä synnyit. Noin, viimeinen sä synnyitkin. Nyt on laskurissa 30 ja elämässä 30 ja kaikkialla 30. Ihan vitun kaikkialla on 30. Joten nyt me lopetamme sitten tämän striimin seuraavaksi. No, ehkä mä nyt tämän laitan vielä, niin kuin aina on tapana. Et sun kanssa vielä lähde. Kyllä minä nyt lähden. Pelit on kaikki vielä kesken. Minun puoleltani nämä pelit on nyt pelattu. No niin. Ja sitten voidaan raidaa vaikka joku, eli siskoveljistä olisi Tuukkis ja Kaimi tuolla paikalla. Ja Kaimilla alkaa kohta leffailta, että vois vaikka sinne heittää, kun toi on semmonen leffa, minkä mäkin voisin ehkä jopa katsoa. Niin vois heittää sinne raidia. Ja meidän raidiviesti on 30. 30. Noi. Aiheeseen liittyen niin 30 on hyvä. Elikkäs. Mä aina unohdan, että Kaimin tossa Twitch-nimessä on toi ihme alaviiva. Mutta joo, raidataan siskoveli tossa ja näin, niin siellä alkaa ihan just 20 minuutin sisällä pitäisi alkaa joku leffa, Kim Possible-elokuva, jonka minä olen hänelle hankkinut. Niin, kiinnostaa kyllä siinäkin mielessä nähdä, että millainen se sitten oli. Itelläkin se on koneella, mutta en ole kattonut. Niin tosta pistetään raidia Kaimille ja muistakaa, että meidän raidiviesti on 30. Hyvää onnea ja vanhaa ikää. Joo, kiitos. 30, muistakaa. Hei hei, seuraavaan striimiin.